ollaan Seinäjoen torikeskus kakkoskerroksella ja kahvilla on Vidam Cafe. No, meillä on erikoisuus sitten niin eniten mitä myydään esimerkiksi niin buffelia, salatti ja kaikki itse tehty kakkut ja pirakkat. Kaikki tehdään itse tästä sitten niin kahvilla. Jokaisella on omat unelma. Mun unelma oli sitten joskus, jos tulee mulle kahvilla, sitten haluan laittaa oman perheen nimen. Mun ensimmäinen poika on William, seuraava poika on Daniel, A on Alatalo sukunimi ja mun mies on Marko. William, Daniel, Alatalo, Marko. Se on tarkoittaa sitten niin omalla perheellä on aloitettu sitten niin pieni kahvilla. Joo, afternoon tea on idea on lähtenyt sitten niin esimerkiksi Helsinki ja ympäri maailmassa on aina on Englannissa on tunnettu afternoon tea. Ja sitten mä perustan Seinäjokin, sitten mä sanon itselle, hei, miksi ei ole Seinäjokilla afternoon tea? Kyllä pienellä kaupunkilla kans kelepaa. Sen mukana sitten mä oon aloittanut afternoon tea ja asiakas löytyy ja tykkätuu niin kovasti.